Jatkuvasta Nelivistä Saaren Timo, terve. Laiska töitään laskee. Tänäänkin on saatu työstää ihan hyvää settiä. Tässä on makea paketti. Aloitetaanpa renkaista. PF Kurihin Mutterrainit, KM3 ja koossa 22575 R16. Ja näissähän on hyvin kantavuutta ja kestää myös kovaa ilmanpainetta, niin näitä pystyy käyttämään maastureiden lisäksi vaikkapa kevyt kuorma-autoissa. Ja semmonen kuorma-auto sitten, tai auto ylipäätään, millä ajetaan sitten paikoissa, missä on oikein terävää ja isua sepeliä, niin jossakin kaivoksilla ja niiden lähettyvillä, niin tää Mutterani kestää hirviä hyvin siellä. Että ei ole heti ne terävät kivet läpi näistä. Sitten tässä on tyylikäs vanne. Tämä oli tämä Makin King 6 silverivärityksellä, eli tuommoinen jämerä perushopea. Toimii aina. Tässä on komea keskikuppi näissä makeissa. Ja mä pistin tuonne korkeapaineventtiilit, niin voi tuutata sitten kunnolla painetta, jos on tarvetta. Nämä menee sprinteriin ja Pulttieko 6x130, 16x6,5 vannekoko ET54. Ja tosiaan tämä yllättävän paljon kestää painetta tää rengas, 5,5 baaria, voi maksimissaan tuutata siihen, jos on tarve. Tämmöistä tänään, palataan, kiitos, moi.